sain ekan sähkökitaran. Ja sitten isoveljen kanssa kannettiin faijan vanhat rummut olkkariin. Ja me soitettiin ja me laulettiin. Veli hakkas rumpua ja minä kitaraa. Se ei ollut pelkkää musaa, vaan jotain suurempaa. Hetkeksi taakat katoaa. Aivan kuin pysyis suuri maailma paikoillaan, kun laulut jäävät mieliin kaikumaan. Ja me soitettiin ja me laulettiin. Yksi hakkas rumpua ja toinen kitaraa. Se on kyllä kiva päästä yhdessä kavereiden kanssa tekemään. Oikein kiva ja semmoinen pirteä tunnelma antaa semmoista vireyttä ja elinvoimaa. Ihana, ei täällä minä koskaan tämmöisiä juhlia ollut viettämässä. Haluaisitteko tämmöistä lisää? Ehdottomasti.